Vuonna 2011 aakkoset oli haasteen edessä. Vaikka aakkosten tunnettuus oli hyvä ja sen omanlainen maku muistettiin, ei aakkosia silti muistettu ostaa. Kilpailu makeispussi-tuoteryhmässä on järkyttävän kovaa. Tarjonta on kaupan laajimpia, eri vaihtoehtoja on satoja. Eli loistava paikka uudelleen lanseeraukselle. Uudelleen lanseerauksen tavoitteena oli kasvattaa markkinaosuutta, esitellä uusi makuvariantti ja vahvistaa Aakkos ja Leafin makeispussiportfolion yhtenä tukipilarina. Pääkohderyhmäksi valittiin 25-44-vuotiaat, joille aakkoset on jo lapsuudesta tuttu karkki. Tämä porukka viihtyy hyvin TV:n äärellä, siispä mediapanostukset laadittiin hieman digitrendistä poiketen TV-painotteisiksi. Tyypillisesti makeismainonnassa luvataan karkinsyöjälle yllättäviä makumatkoja ja ties mitä ylimaallista onnea. Sille vastapainoksi aakkosille luotiin umpirehellinen ja samalla kustannustehokas mainoskonsepti. Ei tää auta mitään. Eihän tää muuta olosuhteita mihinkään. Mitäs tää nyt hyödyttää? Ei mitään, mutta maistuu hyvältä. Aakkosia syömällä ei kukaan kaunistu, eikä arki muutu muuksi. Aakkoset ei luvannut mitään muuta kuin maistua hyvältä. Sehän se on karkin ensisijainen tehtävä. TV-mainosten lisäksi toteutettiin uudenlainen ohjelmayhteistyötunnistemalli. Aakkosten näkyvyys rakentui kohderyhmän median käytön mukaisesti eri TV-ohjelmia kommentoiden. Tämä reaktiivinen lasauttelu tuotiin samalla sapluunalla painettuun mediaan aina ostoskärryjen kylkeen asti. Strategia puri. Kohderyhmä otti rehellisen linjan riemumielin vastaan ja ryntäsi kauppaan. Aakkosten myynti- ja bränditavoitteet ylitettiin reilusti. Lanseerauspiikki kohosi kaikkien aikojen huippulukemiin ja paikalleen pysähtyneen brändin kokeilut kääntyivät nousuun jääden uudelle tasolle. Uudelleen lanseerauksen ansiosta aakkosten myynti on kasvanut 50% ja markkinaosuus liki 40%, mikä on tässä kategoriassa merkittävä hyppäys. Kaiken kaikkiaan kova tulos, yhtään liioittelematta.